Ciao bambini, mi chiamo Giovanni e hai trovato pizza, spaghetti, mozzarella. Ai moi, mun nimi on Kerkko ja te löysitte mut dubaamassa mun videoita. 80-luku oli popkulttuurin erotonta kulta-aikaa. Varmasti aika ilmiselvä kommentti kaverilta, joka julkaisee sarjaa nimeltä Kasarikultti. Mutta vuosikymmenen varrella julkaistiin monen elokuvagenren suurklassikoita. Oli kysymys sitten actionista, skivistä tai komediasta. Kauhuosastollakaan ei laiskoteltu. Teattereihin saapui merkkiteoksia kuten Hohto, The Thing, Se jostakin ja tässäkin sarjassa aiemmin käsitelty Painajainen Elm Streetillä. Ja mikä parasta, inspiraatio ei rajoittunut pelkästään Hollywoodiin. Italialainen kauhun mestari Dario Argento julkaisi muutamia kehutuimpia töitään, kuten vuoden 1982 Tenebre. Jos olet kauhun ystävä, mä suosittelen tutustumaan italialaisiin elokuviin. Niiden teatraalisuus saattaa tuntua kornilta ja totta kai budjetit jäävät kauaksi Hollywoodin tasosta, mutta niissä rikotaan usein genren konventioita rohkeasti. Yksi Tenebren vahvuuksista onkin juuri sen yllätyksellisyys. Koskaan ei tiedä, mitä seuraavaksi tapahtuu. Niinpä, jos haluat nauttia ensikatselusta tietämättä loppuratkaisua, kannattaa ehkä skipata tämä video. Mutta ennen kuin skippaat, muistathan tilata mun kanavan. Ja jos tykkää tästä videosta, niin muistathan myös tykätä tästä videosta. Amerikkalainen rikoskirjailija Peter Neal matkustaa Italiaan markkinoimaan uusinta teostaan. Pian saapumisensa jälkeen hän sotkeutuu osaksi rikostutkimusta, kun sarjamurhaaja ammentaa inspiraatiota hänen teksteistään. Tenebre on pohjimmiltaan slasher-filmi, mutta sitä on silti vaikea luokitella puhtaaksi väkivallalla ja paljaalla pinnalla ratsastavaksi kauhuelokuvaksi. Tästä voidaan kiittää Dario Argenton omintakeista ohjaustyyliä. Tonaliteetti on selvillä ensiminuuteista lähtien, kun kuulemme tappajan lukevan Peter Neilin tekstiä ääneen. Kun hän monologinsa päätteeksi nakkaa kirjan takkatuleen, alutekstit pärähtävät käyntiin tarttuvan diskorokin tahtiin. Onko tämä kauhua vai uusi Dirty Harry? Scoresta vastaa Argenton pitkäaikainen yhteistyökumppani, rock-yhtye Goblin. Heidän genrejä sekoittava musiikkinsa korostaa Argenton elokuvien omalaatuista tunnelmaa entisestään. Musiikki on kuin oma hahmonsa, vähän niin kuin John Williamsin musiikki Star Warsissa, mutta ei sinne päinkään. Tyylisesti tulee ehkä mieleen vahvimmin John Carpenterin elokuvat samalta aikakaudelta. Tenebren soundtrack onnistuu yhtä aikaa pelottamaan että tanssittamaan. Monet roolisuoritukset ovat hyvin ilmeikkäitä. Melodramaattisuus saattaa olla eurooppalainen juttu, tai sitten paikataan sitä, että elokuva on dubattu jälkikäteen italiaksi ja elekielen pitää korostaa sanoja. Italialaisille elokuville oli tuohon aikaan hyvin tyypillistä, että kuvaustilanteessa näyttelijät eri maista puhuivat omaa kieltään ja sitten dubattiin aina markkinan tarpeiden mukaan. Olisikin ollut hauska päästä seuraamaan kuvaustilannetta, kun yksi näyttelijä puhuu englanniksi ja toinen vastaa italiaksi ja sitten vaan teeskennellä, että kaikki on aivan täysin normaalia. Täytyykin antaa näyttelijöille propsit heittäytymisestä. Elokuvan alussa poukkoillaan paikasta toiseen niin, että ei oikein tiedä, että mihin ja kehen tässä pitäisi oikein keskittyä. Peter Neilin hypättyä Rooman koneeseen me hyppäämme seuraamaan nuorta naista kaupassa. Hän yrittää shopliftata Neilin kirjan, mutta jää kiinni rysän päältä. Myymälä etsivä raahaa hänet toimistoonsa puhutteluun. Irma alkaa välittömästi flirttailla ja tarjoaa omaa itseään vastineeksi siitä, että hänet päästään pälkähästä. Setämies suostuu ja nainen suuntaa kotiinsa valmistautumaan. Matkan varrella koditon pultsari alkaa lähettää hänen peränsä ja jopa yrittää murtautua hänen kotiinsa. Mutta todellinen vaara onkin jo kodin sisällä, kun yhtäkkiä sarjamurhaaja ilmestyy selän takaa ja viiltää naiselta kaulan auki. Kuolema ei ole elokuvan raain, mutta se on todella yllätöä. Varsinkin kun ainakin mulla näkyy tämän naisen kuva Netflixin esikatselukuvana, joten totta kai mä ajattelin hänen olevan yksi elokuvan päähenkilöistä. Sitten hypätään hiekkarannalle, jossa toinen nainen flirttailee teinipoikajoukon kanssa. Tunnelma on todella eroottisesti latautunut, kunnes yksi kundeista lyö häntä kasvoille. Muut jampat taltuttavat hyökkääjän ja nainen tunkee suutuspäissään punaisen korkkarinsa tämän hyökkääjän suuhun. Siis mitä ihmettä tässä leffassa oikein tapahtuu? Tämä on ihan mahtavaa. Poliisi saapuu kertomaan Neilille kuolleesta myymälävarkaasta, jonka suuhun on tungettu sivuja tämän uusimmasta kirjasta. Metodi herättää kysymyksiä, mutta Neil välttyy syytteiltä, koska murha tapahtui ennen hänen saapumistaan Roomaan.
Lisäksi tappaja soittaa tälle sopivasti juuri silloin, kun poliisit ovat hänen kanssaan samassa huoneessa. Murhasarjan jatkuessa Neil alkaa konsultoida poliisia ja tutkii tapauksia myös itse. Samaan aikaan hän on aina näkevinään ex-tyttöystävänsä stalkkaamassa häntä ympäri kaupunkia. Voisi luulla, että murhaajan yhyttäminen Rooman kokoisessa metropolissa olisi hankalaa, mutta itse asiassa se on superhelppoa, hädin tuskin epämukavaa. Neil epäilee syyllisen olevan häntä aiemmin haastellut TV-toimittaja, joka tuntuu nauttivan Neilin kirjoissa kuvatuista moraalittomista raakuuksista vähän turhankin kanssa. Ja kas kun sattui, toimittaja asuu ihan muutaman korttelin päässä, joten Neil suuntaa vakoilemaan häntä teini-ikäisen avustajansa kanssa. Tässä on murhatutkimus käynnissä, mutta teini ei oikein tunnu ottavan hommaa vakavasti, vaan vitsailee koko matkan ajan, kunnes hän näkee, kun TV-toimittaja saa kirveen päähänsä. Paetessaan paikalta hän löytää Neilin kolkattuna nurmelta ja kaksikko hiippailee pois paikalta. Ennen kuolemaansa toimittaja kuullaan tunnustamassa syyllisyytensä teloittajalleen, mutta murhasarja kuitenkin jatkuu, joten oliko toimittaja sittenkään syypää? Mukana nähdään myös John Saxon, joka muistaa kulttiklassikoista kuten Enter the Dragon ja Painajainen Elm Streetillä. Hän esittää Neilin agenttia. Saxon on verrattain tunnettu näyttelijä, joten miksi hänet on tuupattu näin pieneen rooliin? Ensimmäisen tunnin ajan hän vain seuraa Neilia haastelusta toiseen, heittää vähän sovinistista läppää ja kehuskelee uudella hatullaan. Yksi monista hahmoja syventävistä detaljeista, jotka eivät loppupeleissä johda yhtään mihinkään. Saxonin tähtihetki on, kun hänen hahmonsa ja Neil isännöivät toimittajalaumaa PR-kutsuilla. Paikalla on yksi Neilin läheisimmistä toimittajakontakteista, joka kuitenkin alkaa hyvin aggressiiviseen sävyyn kritisoida naiskuvaa Neilin kirjallisuudessa. Neil tietysti yllättyy tästä hyökkäyksestä, mutta onnistuu jotakuinkin puhumaan itsensä pussista pois. Sanaharkan jälkeen Saxon toteaa, hemmetin lesbotoimittajat. Heitto naisvihasta oli itse asiassa rivien välinen viittaus Argentoon itseensä. Hänen aiempia töitään oli kritisoitu juuri tästä aiheesta. Paljastuu, että Saxonilla on sutinaa Neilin ex-tyttöystävän kanssa, eli tämä daami on tosiaan saapunut Roomaan aivan kuin Neil epäilikin. Joten ahaa, ehkä Saxonia houkutti rooliin ajatus siitä, että hän olisi murhaaja, joka yrittää lavastaa. No Saxonin kuollessa nähdään murhapaikalta poistumassa nainen punaisissa korkkereissa, joten ehkä syyllinen onkin se rannalla nähty Irma. No sitten syyllinen on Neilin ex-tyttöystävä, jolla sattuu olemaan samanlaiset kengät. Loppuhuipennuksessa paljastuu, että viimeisten murhien takana onkin Peter Neil itse. Ilmeisesti hän oli saanut tietää agenttinsa ja ex-tyttöystävänsä salasuhteista ja taltutettuaan varsinaisen sarjamurhaajan nähnyt tilaisuuden omaksua tämän metodit ja kostaa pettureille lähipiirissään. Päähenkilö Peter Neilia esittää Saxonin tapaan amerikkalainen Anthony Franciosa, tai Franciosa. Näyttelijä ei ollut mulle entuudestaan tuttu, mutta taustatutkimus paljasti, että uran varrelle mahtuu jopa yksi Oscar-ehdokkuus. Alun perin Neilin rooliin kaavaatiin kuulemma Christopher Walkenia, mikä olisi mielenkiintoinen vaihtoehto, mutta mä uskon, että hän olisi tehnyt Neilin hahmosta epämiellyttävämmän ja kylmemmän, kun taas Franciosa tuo rooliin paljon sympaattista lämpöä. Niillä on avarakatseinen ja terävälyinen ja vähän semmoinen vanhan koulukunnan hurmuri. Muutos mukavasta miekkosesta murhaajaksi ei tapahdu yhdessä yössä. Kohtaukset punakorkkarisesta naisesta olivatkin fläsäreitä Neilin nuoruuteen, ja hän oli se, joka saa korkkarin suuhunsa ja sitten palaa kostamaan. Tämä antaa pätevän viitekehyksen lopun juonen käänteelle. Piristää katsoa kauhuelokuvaa, jossa kaikki uhrit eivät kuole pelkästään oman törttöilynsä vuoksi. He eivät kompastele tasaisella maalla tai suuntaa yläkertaan, kun pitäisi lähteä ulko-ovesta ulos. He kuolevat, kun älykäs murhaaja pääsee yllättämään. Haamoissa on muutenkin lämpöä ja syvyyttä, joka auttaa samastumainen välittämään, jopa harvinaisen paljon verrattuna tyypilliseen kauhuelokuvaan. Muutama yksityiskohta tosin huvittaa. Elokuvan alussa Peter Neil tekee lähtöä Italiaan. Lentokentän lähtöselvityksessä hänelle kerrotaan, että hän tarvitaan puhelu, jolloin hän jättää matkalaukkuunsa infotiskin eteen kenen tahansa napattavaksi ja menee vastaamaan puheluun. Tuommoinen tuntuu aivan käsittämättömältä, varsinkin tänä päivänä. No, tyhmyydestä tietysti sakotetaan ja perillä hän huomaakin, että kaikki matkatavarat on töhritty.
Dario Argenton tunnetuin ohjaustyö on 5 vuotta aikaisemmin julkaistu Noitien pyörittämään tanssikouluun sijoittuva Suspiria. Tenebre on aihepiiriltään huomattavasti maanläheisempi, ei yliluonnollisia elementtejä tai surrealistista valaistusta. Silti myös Tenebre briljeeraa kuvauksellaan ja dramatisoinnillaan. Leffa mässäilee raoilla tapoilla ja ruumiit on aina aseteltu kuin taideteokset. Vaikka se kuulostaa kierrolta, kauhufani arvostaa tällaista väkivallan estetiikkaa. Argento ilmeisesti visioi Tenebren sijoittuvan jonkinlaiseen post-apokalyptiseen lähitulevaisuuteen, mutta tämä aikomus ei välity elokuvasta oikein kunnolla. Silti sillä on tietty futuristinen ja ajaton look. Kuvauspaikoiksi on valittu näyttäviä avaria aukioita ja asuntoja. Yksi mun suosikkikohtauksista on elokuvan alkupuolella nähtävä naispariskunnan tuplatappo. Naiset riitaantuvat ja toinen heistä pistää suutuspäissään goblinin musiikkia soimaan. Kamera siirtyy hitaasti alakerrasta yläkertaan naisesta naiseen, kaikki yhtenä ottona. Parin minuutin jännityksen nostatuksen jälkeen murhaaja iskee ja puolialastumat irmat makaavat verilammikoissa. Joten kylläpä tämä arvostelu päättyy nyt hilpeissä tunnelmissa, mutta tosiaan mä suosittelen tsekkaamaan Tenebren. Se on giallo-genren muotovalio, jonka omalaatuinen tunnelma imaisee mukaansa. Kiitos, että katsoit tämän videon. Muistathan tilata mun kanavan, jolta löytyy kosolti lisää 80-luvun elokuvahelmiä.